Tässä näin, niin mä nostan sulle jo ylemmäs. No niin, oikein hyvää blues-iltapäivää teille kaikille, hyvät ihmiset. Hienoa nähdä, että jälleen porukka on kokoontunut tänä mainiona päivänä, jolloin on alkamassa tai jo osin alkanutkin meidän kaikkien yhteinen Puisto Blues. On hienoa, että tässä kaupungissa on Puisto Blues. Se on yksi meidän vuoden kiertomme kohokohtia. Ja eihän sitä olisi, jos ei olisi niin hyvää porukkaa sen takana. Blues-dikkarit tekevät aivan verratonta talkootyötä meidän kaikkien eteen, jotta voimme nauttia useamman päivän aikana bluesista ja kaikesta muusta siihen liittyvästä. Hieno juttu ja perinteiset aplodit. Kiitoksia dikkarit jälleen kerran. Hienoa. Ja minä tosiaan nyt voin, tämä ainakin omien laskujeni mukaan on 13 kerta. Toivottavasti nyt emme ihan pieleen. Saan tosiaan kunnian julistaa tähän blues-kaupunkiin blues-fiiliksen. Ja olen sen tehnyt aika pitkään siten, että olen laatinut blues-runon, jonka esitän sitten huuliharppu-säestyksellä. En poikkea tästä perinteestä nytkään, vaan nyt se alkaa. Luova tauko. Janne elää, virittää Järvenpään taas elämää. Nyt saa alkaa bluesin soitto. Siitä alkaa keskikesän loisto. On jälleen juhlan aika. Kaupunkimme kesän lumo. Bluesin taika. Lauantaina väki valtaa rannan. Alkaa juhla blues kansan. Näillä tempuilla ja sanoilla blues-fiilis on julistettu Järvenpään kaupunkiin. Tervetuloa, nauttikaa! Nyt se alkaa, tuntuiko erilaiselta? No tuntuu! Kiitokset kaupunginjohtaja Erkki Kukkonen!